3, 2, 1, aja! Oikein täys miinus, vasen täys miinus, 7, suoraks. Oikein täys miinus, 8, oikee K sisältä, vasen K, virraa, 5. Oikee K, virraa, 6. Vasen K, 6. Oikee K, 100. Vasen eri pitkä, 7. Oikee loiva, vasen eri, 8. Oikee loiva. Oikee K, 140. Vasen koho pitkä keskeltä, 7. Oikee oiva, 8. Huomio, oikee eri. Vasen koho, varo, vettä. Vasen eri. Oikee eri, 180. Vasen täys miinus 6. Oikee täys miinus 8. Vasen eri. Oikee täys miinus pitkä. Oikee täys miinus pitkä. 100. Oikee täys 100. Vasen eri. Oikee K. Kirraa. Vasen loiva, 100. Vasen tosi hidas, sisältä, oikee K, kirra, kirra. Varo, vasen tosi hidas. Oikee eri. Vasen K, sisältä, 8. Oikee K, pitkä, 120. Oikee eri, 140. Vasen K, sisältä, miinus, oikee täys miinus. Vasen K, pitkä, oikee K, 5. Oikee K, pitkä, 100. Oikee loiva, vasen loiva, 100. Oikee loiva, vasen loiva, 5. Oikee eri, kirraa, kirraa. Varo, 6. Vasen eri pitkä. Oikee täys miinus, suoraks, heti huomio. Vasen eri, miinus, 180. Oikee täys miinus. Vasen eri sisältä, heti oikee serko, 8. Oikee loiva, vasen loiva, 100. Huomio, oikee täys miinus, pitkä, irraa, heti oikee K, 5. Oikee K, vasen K, sisältä, 6. Oikee loiva, pitkä, 5. Varo. Vasen serko, 8. Vasen loiva, 3. Oikee loiva, vasen loiva, 5. Vasen eri, sisältä, 5. Oikee loiva, 4. Vasen loiva, 5. Oikee serko, pitkä. Vasen loiva. Oikee K, vasen eri, oikee loiva, 6. Vasen serko, 100. Suoraks, varo, oikee loiva, heti vasen eri, pitkä, 3. Oikee loiva, 100.
kolmasen K sisältä. Varo, oikein Terko, 4. Oikein K, 5. Varo, kolmasen Terko, pitkä, 6. Oikein Erik, pitkä. Kirraa. Huomio, kolmasen Terko, 5. Vasen eri sisältä, 4. Varo, oikee Terko, 140. Vasen täys, miinus sisältä,